Tämä on Kolmosvaihde. Tervetuloa mukaan. Vieraanamme on muusikko Lennikalle Taipale. Taitava jazzpianisti on nimittäin innostunut sähköautoilusta. Mun eka oma auto oli, sanoisin, että mä olin noin 19-vuotias, niin se oli Pössö 306. Semmonen sähkön sininen ja mä olin aika fiiliksissä. Mä muistan, kun mä lähdin Helsinkiin ajelle keskustaa ja kuuntelin Toto-yhtyettä ja ajattelin, että tästä ei elämä parane. Eikä parantunut. Mä etsin kovasti autoa. Mulla oli viime autona oli Volvo XC60 T8. Mä tykästyin siihen, että se niinku lähtee silloin, kun käsketään ja auttaa tuommoisessa kiva tila ja noin. Ja mä etin paljon ja kävin koeajamassa paljon autoja. Ja sitten tuli tänne Hyundai. Mun bändikaverilla on tuommoinen Ioniq 5. Ja hänen autoaan testattua, niin mä ajattelin, että yllättävän hyvä tälleen niin sähköauto. Että mä jotenkin en ole kauheasti dikkaillut ja mä oon vähän semmoinen ajatellut, että no en mä nyt pitkään aikaan tuu sähköautoa hankkimaan. Mutta sitten tuli tänne liikkeeseen ja sit silmät näki ton Ioniq 6. Mä ajattelin, että oh, toi se niin kuin on. Ulkomuodoltaan ja sitten kun sain kokeilla koeajaa sitä, niin ihan järjettömän hyvä ajaa, hyvä tila. Toisaalta niin kuin kaikki mitä mä autolta tarviin. Mä huomaan, että musta on semmoinen autodikkari, mutta sit mä en ole ollut kauhean tyytyväinen omiini koskaan. Mutta tossa on nyt ton ulkomuodossa, tossa on tommoista vähän niinku Porsche-meininkiä. Mä tiedän, että se on Hyundai-merkkinen ja tiedän, mitä ihmiset sanoo ja noin. Mutta jumakeka, kun siihen istu sisään ja sillä ajaa, niin sillä on ihan hemmetin hyvä ajaa. Mä tykkään, siinä on hyvin tilaa. Ja sit se lataushomma, mistä mä pelkäsin etukäteen, niin sekin menee kivasti. Mä oon nyt rundannut koko kesän pitkin Suomea tolla ja ei oo ongelmia ollut. Mä ajan vuositasolla semmoisen ehkä 25 000 suunnilleen, plus miinus, riippuen vähän, että mihin kaikkialle tulee mentyä. Mä oon aina sanonut, että mä oon huono kuski. Mä oon aina sanonut ja sanon vieläkin, että mä en oo kaksinen kuski. Ja jos sitä analysoi tuota lausetta, niin siihen liittyy myös ironisesti se, että kaikki pitää itseään niin saakeli hyvänä kuskina aina ja niin mua ärsyttää se. Ja sit mä oon huomannut, kun mä pidän itseäni huonona kuskina, niin sit mä myös oon tarkkaavaisempi ja ehkä selviin semmoisista tyhmistä jutuista, mitä voisi tulla, jos mä kuvittelisin itsestäni liikoja. Et mä tiedän, että mä osaan soittaa pianoa. Sit mä tiedän, että mä tykkään urheilla, mutta mä en ole siinäkään ihan superhyvä. Ja ajaminen on, että mä selviin siitä, kun mä keskityn. Et niinku, mä en pidä, vaikka mä oon karttingiinkin ajanut vähän silleen puoli en mitenkään niinku oikeissa kisoissa, mutta ajellut aika paljon. Ja noin, niin se on sitten taas eri asia, kun kisaillaan ja ollaan niin kuin ajetaan aika-ajoja ja mitä vaan. Mutta perusliikenteessä niin mä oon semmoinen keskinkertaisesti huonompi kuski. Hyundai-brändi tunnetaan vahvasti tuolta rallin maailmasta ja rallin MM-sarjasta. Ootko sä päässyt näitä laitteita kokeilemaan missään rajummassa paikassa? Mä pääsin kokeilemaan Hyundain Ioniq 5N, joka on sitten semmoinen hyvinkin ärhäkkä peli. Olisiko siinä, muistankohan mä oikein, että kun paineli boosteja ja systeemejä, niin se oli tai 650 heppaa parhaimmillaan. Sitä pääsin kokeilemaan Ahveniston radalla, eli niin sanotussa turvallisessa ympäristössä. Ratahan ei itsessään ole kauhean helppo ajaa. Siellä on korkeuseroja ja pahoin mutkia, mutta vitsi, kun oli siistiä. Ja mä ajelin siellä Ahvenistolla, pääsin ajaa muutaman rundin niin, että rallikuski Teemu Suninen oli kirjaimellisesti pelkääjän paikalla siinä, niin hän vähän sit ohjeisti mutkissa. Ja yritin ajaa silleen rauhallisesti ja fiksusti, mutta sit huomasi heti, kun ammattilainen on vieressä, mitä ohjeita se antoikin mulle, niin oli kyllä äärimmäisen kehittävää tolleen niin kuin autourheilumielessä, mutta myös auton ajamismielessä. Ja myös se pisti oppimaan, että esimerkiksi kun ne on niin tehokas auto alla, jos sen yhdistää tuonne liikenteeseen, niin ehkä parempi pitää itseään huonona kuskina, niin kuin mä aiemmin sanoin, kuin hyvänä. Jos on tuommoinen auto alla, niin sillä saa pahaa tuhoa aikaiseksi itsensä lisäksi myös monille muille. Et niin kun nykyään autot on niin järjettävän tehokkaita, niin semmoinen tietynlainen maltti on hyvä pitää kun ajaa. Et kyllä se ratakokemus mulle opetti sen, että kantsi pysyy asioissa, mitä osaa, ja sitten asiat, mitä tekee, niin tekee sen, mitä osaa.
Kolmosvaihde tutustui nuoreen formulalupaukseen. 16-vuotias Luca Sammalisto kilpailee tällä kaudella Italian Formula 4-sarjassa. Sä teit aika pitkän uran kartingissa ja oot pitkään tehnyt yhteistyötä Henri Lahokosken kanssa. Millainen teidän yhteinen tienne on ollut? Se on ollut tosi niin kuin hauskaa yhdessä ja tehty monta asiaa yhdessä. Ja sitten ihan pienessä asti ensimmäinen runkokin ostettiin häneltä. Ja sitten kun mä voitin SM-kulla vuonna 2022 tuossa OK Senior-luokassa, niin siinä oli niin kuin myös Lahokoskelta tullut kalustoa. Viime syksynä sun moottoriurheiluura muuttui. Sait kutsun tämmöiseen Formula 4-testiin. Mikä kuvio tässä oli taustalla? Se mun viimeisenä vuotena 2023 OK:ssa, niin MM:n jälkeen mä sain kutsun tämmöiseen RSGP:n tiimin shootout-leirille, minne valittiin 6 kuskia, mihinkä ne itse uskoja tai piti lupaavina. Ja sinne tuli kutsuja. Siellä ajettiin niin kuin yksi päivä ja ajettiin simulaattoria vähän ja sitten tehtiin penkit ja kaikki. Ja sitten myöhemmin mä sain tietää, että ne niin kuin harkittee mua ja sitten mä sain uuden kutsun Ranskaan tuonne 321 Performancen kuntoutusleirille, missä treenattiin vähän fysiikkaa, testattiin. Ja sitten myöhemmin sain myös uudestaan soitoja ja sitten sain tietää, että mut valittiin tähän tiimiin ja siitä tämä kausi alkoi. Tämä on siis ranskalainen formulatalli, mikä niin kilpailee luokissa Formula 4 ja sitten siinä Formula Regional-sarjassa. Ja Formula Regionalissa on tehnyt vähän enemmän töitä useampaa vuotta, mutta sitten taas Formula 4 siinä on ehkä kokemusta 3-4 vuotta. Tässä ei ole niin paljon, että just ollut vähän haastavaa, mutta koko ajan parempaa suuntaa. Onhan se tosi paljon erilainen karting, että siinä niin vauhti on melkein tuplankertaisesti kuin joku OK-karttin kautta vauhti, että pitää myös tehdä töitä paljon enemmän, data on paljon tarkempaa, että pitää keskittyä paljon enemmän ja monia yksityiskohtia, tämmöisiä pieniä, pitää olla niin paljon tarkempia. Paljon vaikeampia formulan ajauksia aika olen aerodynamiikkaa ja vähän, mutta ei siinä formulanilassa vielä niitä paljon ole, mutta tosi vähän aikaa ole. Ja Abarthin moottori siinä, jossa ajetaan Pirelli-renkailla ja siitä autokin on, sitä on ehkä vähän vaikea säätää niin paljon, kun siinä on niin tietyt kannat, niin mitkä ei saa koskea ja mihinkä saa koskea ja konetta ei saa sinänsä säätää. Ja yleensä meidän tiimissä säätää myös kaikilla jousituksilla ja tämmöisillä pienillä asioilla, pieniä muutoksia kaikkialla. Sulla on tämmöinen managerointitoimisto sun taustalla. Joo, se on Minardin management ja meillä on tosi hyvät välit sen kanssa, että me tullaan tosi hyvin toimeen ylipäätään. Ja mua helpottaa myös tosi paljon, että se pystyy hoitamaan mun asioita ja mä koen itsekin, että siitä on tosi paljon apua. Mika Häkkinen, legendaarinen kaksinkertainen maailmanmestari, on myöskin ollut auttamassa sun uraasi. Millä tavalla käytännön tasolla teidän yhteistyö Mika kanssa pelaa? No, se on auttanut mua niin kuin monessa asiassa, että ei ole niin kuin ollut mitään NS-taloudellista tukea, mutta niin kuin auttanut vähän, että missä mennään ja kertonut vähän, minkä tämä niin kuin on. Ja juteltu ollaan tosi paljon asioissa, niin kuin just tässä Minardissa, että minkälaista tämä manageritoiminta on ja tämmöisiä pieniä asioita, mutta tosi paljon on auttanut. Ja sä oot tämmönen pirkanmaalainen, rauhallinen nuori mies, mutta miten sä analysoit ittees kuljettajana? No, omassa mielessä kuljettajana mä oon itse sanonut, että mä oon tosi röyhkeä. Ja kilpahenki on kova, että mä niinku koen sen itsekin, että jos niinku tullaan ajan italianaista kilpaa, niin sitten ajetaan kovaa kilpaa. No, mä mietin omaa tulevaisuutta silleen, että mulla on suunnitelma olla joku päivä vielä Formula 1 kuljettaja. Että pienillä askeleilla niin mennään ja kaikki niin teen, että pystyn pääsemään sinne vielä. Ja se vaatii kovaa työtä ja vähän hyvää tuuriakin.
ikoninen Ford Mustang viettää juhlavuottaan. Malli ensi esiteltiin 60 vuotta sitten ja suosio oli taattu välittömästi. Ikoni oli syntynyt. Sehän esiteltiin New Yorkin autonäyttelyssä 17. huhtikuuta, mutta Suomessa Jyväskylässä jälleenmyyjä otti vähän tuota förskottia ja esitteli sen jo muutama päivää aikaisemmin täällä Suomessa. Itse asiassa Mustangin maailman ensi esittely on siis tapahtunut Suomessa vahingossa. Fordilla ennakoitiin niin, että sitä Mustangia saatettaisiin semmoinen noin 100 000 autoa vuodessa myydä. Ja melkein niin kuin välittömästi sen ensiesittelyn jälkeen tuli yli 20 000 tilausta sisään. Ensimmäisen vuoden aikana jo yli 400 000. Ja kahden vuoden jälkeen sitten jo myytiin miljoonas musta. Et täytyy sanoa, että se alkustartti oli aivan huikea. Ja sitten 68, kun tuli Mustang Bullitt-elokuva, niin se sitten räjäytti sen viimeistään sen pakan. No onhan se ihan huikea se merkitys. Et kyllähän kun Mustang edustaa sitä amerikkalaisuutta ja sitä vapautta ja ajamisen iloa ihan niin kuin täysillä. Et ei tämän niin kuin ikonisempaa amerikkalaisen auton esikuvaa mallia voisi olla. Se on meidän brändi-ikoni. Tänä vuonna 2024 esiteltiin auton 7. sukupolvi juhlamalli 60V. Mitä voit kertoa tästä uudesta Mustangista? No tämä uusi Mustangi, niin tämä on ensinnäkin tämä on suunniteltu niin, että kun ajatellaan, että täytyy tavoittaa jo uusia kohderyhmiä, vähän nuorempia, niin Fordilla aloitettiin se sillä, että koottiin Fordin työntekijöistä raati, tämmöisiä millennium- ja Z-sukupolven edustajista, ja heiltä vähän kyseltiin, että mikä siitä autosta tekee puolensa vetävä ja mitä siinä pitäisi olla. Ja sen pohjalta on sitten valmistunut tämä auto, jossa sitten kunnioitetaan sitä alkuperäisen Mustangin näitä muotoilupiirteitä, mutta se on tuotu tähän päivään. Tämä on tosi digitaalinen, tosi paljon on kuljettaja-avustavia järjestelmiä, hirmu mukava ajaa, tehokkaat moottorit, hyvät vaihteistot. Konepeli alla nöyryää, tehokas V8 polttomoottori. Vieläkö tämmöisille dinosauruskoneille on paikkansa? No, mä uskon, että näille on kyllä paikkansa. Että arkikäytössä varmasti sitten on vähän erilaiset moottorit ja erilaiset voimasiirrot, mitä käytetään, mutta kyllähän niin kuin V8 äänenä jo on sellainen, joka herättää. Se nostaa väkisin hymyhuulille, kun sen moottorin käynnistää. GT-mallin lisäksi meillä on Dark Horse myynnissä, joka on tämmöinen erikoismalli. Ja sitten meillä on muutama erikoismalli, joka toteutetaan sitten varusteilla. On tämmöinen California Special Edition-malli, jonka on saatavana sitten avoautoon. Ja sitten on tämmöinen Night Pony Package, joka tuunaa sen auton vähän semmoiseksi synkemmän, tummemman sävyiseksi. Että nämä on meillä Suomessa nyt myyntimallistossa. Nyt tavataan täällä Lempäälän Ideaparkissa ja täällä on tämmöinen upea Mustang 60V-näyttely. Avaa vähän millaista kokonaisuudesta on kysymys. Itse ei kovasti kiehto kerätä 60-vuotisjuhlavuoden kunniaksi tähän mahdollisimman kattava setti autoja lähinnä siltä pohjalta, että jokaiselta sukupolvelta olisi jotain esille laitettavaa. Se toteutui kyllä ihan mukavasti sitten lopun viime, vaikka olihan siinä vähän karikoitakin matkassa, mutta nyt olen ihan tyytyväinen tähän, mitä meillä on. Kalusto lähtee tuosta 66 ja 24 malliin, siltä väliltä on autoja ja ehkä nyt kovin juttu voisi olla tämä Juuso Saastamoisen Selby, jolla on aika mielettömän hieno historia. Hyvin harvinainen, 282 kappaletta valmistettu ja tämä on ollut semmoisen ruotsalaisen autorakentajan kuin Bengt Carlssonin omistuksessa USA:ssa ja tämä on myöskin Semasoussa Vegasissa ollut esittelyssä ja et hyvin, hyvin mielenkiintoinen tausta. Ja sitten tämä palautui jossain kohtaa Ruotsiin ja Ruotsista tämä on viime talvena ostettu sitten tänne Suomeen. Suomessa on varsin aktiivinen tämmöinen
Mustang-kerho ja Mustang-harrastajaryhmä. Minkä verran näitä Mustangeja Suomesta löytyy? Mä en osaa kappale määrällisesti sanoa, mutta tämä Mustang Owners Club of Finland, niin se on todella suuri merkkikerho ja aktiivinen ja hyvin niin kuin varmaan suurimmasta päästä, mitä tässä valtakunnassa merkkikerhoja on. Ja tekee ja touhuaa paljon kaikenlaista läpi Suomen. Sä oot myös henkilökohtaisesti Mustang miehiä. Mikä on sinun rakkautesi synnyttänyt tähän poniin? No se on varmaan se aika sama tarina kuin hyvin monella muullakin, että kyllä se lähti siitä pienestä valkoisesta Matchbox-autosta. Ja ehkä tämä sitten jalostui mulla niin kuin siihen tilanteeseen, että se oma pitää oikeasti saada niin armeija-aikoihin, kun siellä sattuu olemaan samanhenkisiä kavereita. Ja illat oli aikaa jutella näistä autoistakin sitten, kun oltiin tultu ryynäämästä mettältä. Että 81 ostin sitten oman 66, mikä mulla on vieläkin, että 43 vuotta, kun se nyt on sitten jo tallissa ollut. Tänään Helenin kyydissä jaksossa tutustutaan perinteikkääseen italialaiseen luksusautomerkkiin Maseratiin. Ja erityisesti sen kahteen täyssähköiseen tulokkaaseen Grecaleen ja Gran Turismoon. Tervetuloa mukaan! Käydään siis ensiksi läpi tämä Grecale eli katumaasturimalli. Tiesitkö muuten, että Grecale on nimetty legendaarisen Välimeren myrskyn mukaan, joten se sopii myös Suomen sääolosuhteisiin? Tästä autosta tehoa löytyy hurjat 550 heppaa ja vääntöäkin puolestaan 800 newtonia. Sähkörange puolestaan on noin 500 kilometriä. Näillä tehoilla kannattaa tietenkin pitää maltti liikenteessä, ettei ajokortti lähde kuivumaan. Näistä molemmista sähköversioista on saatavilla myös kevythybridimalleja. Hinta tälle täyssähköiselle on 129 900 ja nämä on erittäin laajasti jo vakiovarusteltu. Gran Turismo on merkin historiassa ensimmäinen täyssähköauto. Ja tehoa tästä autosta ei puutu, nimittäin hevosvoimia löytyy 760 ja 0-100 se kiihtyy 2,7 sekunnissa. Sähkörangea löytyy noin 450 kilometriä. Tässä mallissa on käytetty ekologisia luksusmateriaaleja, esimerkiksi kierrätetyistä kalanverkoista valmistettu verhoilumateriaali. Jos puhutaan tästä auton muotokielestä, niin tässä on hyvin tunnusomaisia piirteitä Maseratille. Tämän auton hinnaksi jää 219 900. Nyt mennään siis katsomaan, että kumpi näistä kahdesta autosta on enemmän mun mieleen ja miksi. Tuu mukaan! Nyt on käyty molemmat autot testaamassa ja palautetta tulee. Grecalessa tykkäsin katumaasturimallista, näkee hyvin ja pystyy seuraamaan hyvin liikennettä. Myöskin sähkörange, joka on 500 kilometriä, riittää pidempiinkin matkoihin. Se, mikä ei ehkä omaan makuun ollut, oli se ajotuntuma tässä autossa. Helenin sydämiä tulee tälle autolle siis 8/10. Gran Turismon sporttimaisuus tietenkin vetoo muhun aina ja on lähellä sydäntä. Myöskin tässä ajotuntuma oli todella hyvä ja sen takaa tietysti kolme sähkömoottoria, jotka sijaitsee tuolla lattiatasossa, pitää siten auton hyvin tien pinnassa. Tälle antaisin Helenin sydämiä 9/10.
Kolmosvaihde kuittaa. Ensi kerralla vieraanamme on Mies salatut elämät -sarjasta, nimittäin näyttelijä Esko Kovero. Viikon päästä nähdään. Hei hei!